Testi numero kakkonen. Tää pitäis olla vesitiivis tän kameran, niin pitäis tonne veteen mukaan. Mitä? On tää. Pistetään veteen nyt. No niin, ei muuta kuin videota tekemään sitten tuonne kämpille. Mitäs luulet? Ei se nyt paha, että kyllä toistakin vois käydä lenkin jälkeen pulahtamassa. Semmosta, niin. 20 se vissi on. Niin, ois. Hyvä on. Lenkin jälkeen on vähän hikinen, niin ei tunnu niin kylmältä. Paikalliset varmaan ihmettelee, että niin miten ne tonne uivat. Oli muuten tota meressä aallot, aika isot noita surffajia näkyy tossa, kun päivän lenkillä kävi. Vähän kämpillä ollut säätöä. Lämmintä vettä ei oo tullut. Nyt tulee. Iskin partakoneen tota laturin semmosen pistokkeen, joka näytti vähän epäilyttävältä, niin se sytty tulee. Sitten piti laittaa pääkytkimestä virrat pois ja laittaa viestiä sinne vuokranantajalle, mikä nyt onkaan. Ehkä jossain vaiheessa korjaantuu. Mutta tosiaan, uskaltaako laittaa sähköä muuten päälle, se saattaa se pistoke uudelleen syttyä sitten. Ehkä vähän riskillä voisi kokeilla. Pientä säätöä. Mennäänkö me sitten päiväohjelmaan? Katsotaan. Siellä on ensimmäinen video mennyt YouTubeen täällä kahvilassa. Täällä on vähän nopeampi netti. Itse hotellilla ei oikeastaan minkäänlaista nettiä. Puhelimesta pääsee, mutta pitäisi tietokoneita saada siirrettyä tietokonepuhelimelle ja toisinpäin ja sitten siitä nettiin. Tää onnistui ihan hyvin, että siellä on Twitterissä tietoa ja Facebookissa ensimmäisestä leirivideosta. Treenivideoita ei ole vielä varsinaisia tehty. Yksi kuntopiiri tossa, semmonen lyhkänen video tuli tehty äsken. Jep, jep. Ja vielä cappuccino. 3 € reilu oli kahvi. 3,40. Yksi cappuccino, yksi kaffe americano. Ei paha. Näillä mennään Se tuolta kun se löytyi se laturi. Taisi olla eilen. Eikö se ollut tuolla? Karminin laturi, niin. Eikö se ollut tuolla? Jompikumpi, niin. Joo. Nyt on vähän rauhallisempaa. Maanantai. Tiistai. Ja tietysti tonneja juosta, mutta ei nyt juosta. Kello on 5. Pääsikö jotkut töistä tähän aikaan? Käydään tuolla yksi kiinalainen ravintola vielä katsomassa, että onko se auki. Panda Garden. Ihan siisti. 16.95 on toi lounas. En tiedä, ei ehkä tähän tultua, mutta kiinalaista ainakin jossain vaiheessa kuitenkin. Täällä on muitakin ravintoloita. Pubeja ja muita täällä sisäpihalla. Siinä on mönkkäriä. Tämmösiäkin varmaan voisi vuokrata käydä siellä aavikolla ajelulla. Tää on se tosiaan, semmonen aavikkoalue on tuolla. Kuulemma Euroopan suurimpia. Pitäis käydä siellä varmaan juoksemassa ja kuvailla vähän tässä näin. Jos nyt innostuu, niin tänään vielä illalla. Tai ehkä huomenna sit seuraava lenkki. Siinä on nyt sitä läpäri. Semmoset ostettu. 8 € maksoi.
Markku oli ostanut samasta liikkeestä 5 vuotta sitten. Sitten urheilukauppaa. Aina mulla on nää kengät tässä, mä jätän sen nää reppuun. Taas uutta videota. Päivän lenkki edessä, kello on 10. Joku 8-10 tulee juostua varmaan. Flunssa vähän helpottaa, mutta pari kevyttä lenkkiä silti vielä tänään tiedossa. Make menee uima-altaalla käymään. Rötväjät, mestari. Rötväjä. Mä en pääse portista muuten pois, jos tota... Joo, mun tulee päästä. Joo. Niin, et katsotaan onko se kiinni. Tuonne baanalle kohta. Satelliitti ei ole ihan vielä löytänyt, mutta muuten kohta voidaan laittaa juoksuksi. Vielä kettiä. Karmini on tänään vähän tota väsynyt. Näillä paikkilla oli se juoksu silloin 2013. Kampanaara on toi kauppakeskus. Sieltä lähti. Tätä halusin näyttää. Tämmöstä tätä kuivempaa maata. Vähän sitä aavikkotyyppistä. Jopa tosiaan. Yksi ohi juoksu. Pakallinen. Joo joo. Käännettiin suuntaa tuolta päin tuli. Se veri on tuolla ja aavikko. Nelonen kohta. Siinä on jo iso nyppylä. Tuolla näkyy juoksijoitakin tulevan. En tiedä, saattaa ottaa mut kiinni tossa 5 minuutin vauhtia hölökkäinen. Korkeampaa kohtaa. Veri näkyy tulla alempana. Olisiko pikkasen noussut sitten reitti tähän mennessä. Tuolla on tuota taas vuorta. Ylisen Juha tykkäisi ehkä. Juu, 8.6. Ihan ok. Kalapeen juoksija. Ei edes punota vielä. Jos illalla kävis vielä toisen lenkin juoksemassa, niin sit menee jo hyvin. Lenkki päättyy tietenkin uima-altaalle ja pulahtamiseen. Aika kylmään veteen. Ja eilenkin tuli käytyy tossa, katsotaan. Parikymmentä asteista olisiko suunnilleen. Tuota noin. Sinistä. Olisiko klooria johonkin vielä? Oho, viekka. Ei ole niin kylmää kuin Suomessa. Tähän aikaan vuodesta. Toinen vielä sukellus. L, Y, T.
on kielto. Ei saa hypätä. Ei saa hypätä reunalta, ei sitten hypätä. Tuli tuossa mieleen, että pitäisi Markon kanssa tehdä TikTok-tanssivideo. Mitä sanot? Sanotaan, jos tota 100 ihmistä vaatii, niin sitten tehdään TikTok-video. Elikkä sen saa tanssiliikkeitä. Kaksi tekee samaa liikettä. Se kestää sen 10 sekuntia tai 5 sekuntia sen videon. Tältä leiriltä tulee TikTok-video, jos 100 ihmistä vaatii. Instagram tykkäjä on se jopa 300 ollut näillä jollakin videolla, niin se voisi olla kohtuullinen. Markku vaan varmistautuu tanssivideon tekemiseen. Jep, jep. Siinä on Suomi-kamat ja lenkkarit. Kel Kajano. Tempurunning Touresta Helsingistä. Sinne kannattaa mennä kenkäostoksille.